No eipä kyllä varmaan juurikaan oikeastaan. En ole itse varmaan miten sitä tuossa Toassin kämpässä niinku tulisi seurattua. Toki silloin aikaisemmin, kun asuin niinku muualla vuokralla, niin sitten tuli niinku sähkölaskun perusteella katsottu, että näin paljon tuli käytettyä tai näin paljon säästettiin. Itse asiassa en seuraa. Mä asun opiskelijakämpässä, joten mä maksan semmoisen vakiomaksun. No todella tarkasti. Ihan päivittäin saatan katsoa. Pörssisähköä käytän, niin tulee seurattua kyllä tuleva pörssin hinta ja totta kai mitä tässä nyt on ollut ja mitä on kuluttanut sitten viime aikoina. No en ihan hirveän tarkkaan, kun kuuluu vuokraan, niin hyvin vähän tulee tällä hetkellä seurattua, että ei oikeastaan ollenkaan. No nykyään tarkemmin, koska mä asun nykyään yksin ja mulla on pörssisähkö käytössä, niin kyllä mä aina edellisenä iltana katon seuraavan päivän pörssisähköhinnan ja mietin vähän, että no, huomenna voisi vaikka pestä pyykit aamulla.